Tervepä terve! Uutta videota jälleen tulossa. Ja on oikein kiva, että tulit taas katsomaan näitä videoita. Jos olet uusi toimija täällä, niin kannattaa ihan ehdottomasti tilata tämä kanava, koska tästä on ihan hyötyä, jos olet myynnissä tai asiakaspalvelussa tai haluat tälle alalle. Hyvä. Ja käydäänpä nyt asiaan sitten sen kummempia pulisematta. Aiheena asiakas lopettaa puhelun etsinä. Oikeastaan tämä inspiraatio tähän videoon tuli siis sitä kautta, että mä oon nyt saanut viime aikoina aika paljon myyntipuheluita, jälleen kerran. Ja valitettavan usein lähes näissä kaikissa oli sitten tämmöinen trendi, eli kun me oltiin siinä puhuttu ja sitten mä olin joko tarttunut siihen tilaisuuteen tai sitten niin kuin en, niin sitten ollaan silleen, että no niin joo, hei kiitoksia ja heippa hei, ja sitten mä vaihdan silleen, että no joo, hei hei, että kiitos soitosta, niin sitten jos mulla on se luuri niin kuin tässä niin kuin edelleen näin, ja sitten ja sit mä oon silleen kurottautunut saa niin kuin lopettamaan sitä puhelua, niin sitten se ehtiikin loppua, että sille asiakkaalle tuli hirveä, eikö siis niin kuin myyjälle tuli sitten niin kuin hirveä kiire lopettaa sitten se puhelu. Niin vähän sitten tuli vähän semmoinen niin kuin outo olo. Eli niin kuin sanoin aikaisemmin, niin asiakas lopettaa puhelun etsinä. Ja nyt jos käy sitten sillä lailla, että sä teet ne kaupat siinä puhelimitse, että sovit vaikka tapaamisen varainhoitoon liittyen tai myyt joku tuotteen tai palvelun siinä puhelimitse, eli sovitaan siis jotain asiakkaan kanssa, niin tee sillä lailla, että odotat sen noin 5-10 sekuntia, että asiakas on varmasti lopettanut sen puhelun. Ja sitten jos sä vaikka luulee, että se oli luullut lopettaneen sen puhelun, että se laittoi sen vaikka taskuun, kuuluu vaikka kauhean rahina tai jotain sen semmoista, nyt tietää, että okei, nyt se puhelu on varmaan loppunut nyt. Minä voin sitten niin kuin lopettaa itse sen puhelun. Mutta ei siis sillä lailla, että no niin, joo, kiva, kiitti, moi, ja sitten saman tien vaan, ja sitten mulla on, ja sitten sinulla on mukaan nyt sitten hirveä kiire mennä syömään tai lähteä sitten töistä tai jotain sen semmoista. Noin ei saa tehdä, asiakkaalla pitää olla siis niinku todella hyvä kokonaiskuva siis siitä sun myymästä tuotteesta tai palvelusta. Et jos sä niinku lopetat sitten niinku sen puhelun niinku ainakin asiakkaan mielestä liian aikaisin, niin sitten niinku kaikki se mitä sä oot tehnyt ennen sitä, kun on ollut hyvä aloitus ja hyvä argumentointi ja tällaista, niin se menee nyt sitten niinku vähän hukkaan ja sitähän sä et halua. Ethän. No niin, hyvä. Eli IFissä, eli tässä vakuutusyhtiössä, jossa ei ole aikaisemmin tuttu, niin siellä on ohjeistettu ihan kaikki asiakaspalveluita tekemään sillä lailla, että kun asiakas sinne soittaa, niin asiakas silloin kanssa lopettaa sitten sen puhelun. Eli se IFin työntekijä sitten odottaa siellä kiltisti ennen kuin se puhelu sitten niin kuin loppuu asiakkaan toimesta. Että nyt mä en tietenkään niin kuin sitten tiedä, että jos asiakas luulee lopettaneensa puhelun, sitten laittaa sen puhelin vaikka taskuun, että niin kuin, sit se vaan rikon rahisee ja sitten niin kuin se asiakkaan headsetissä. Tai se ei ole ehkä niin kuin varmaan sitten, ehkä heillä olisi varmaan joku oma ohjesääntö siihen olettaa, että puhelu loppuu. Mutta siis mun mielestä tämä ohjenuora pitäisi kytkeä ehdottomasti kaikkiin myyntien organisaatioihin ja asiakaspalveluun, mitä niin kuin Suomesta löytyy. Tai miksei jopa globaalillakin tasolla. Koska se pitää paikkansa. Eli jos nyt siis olet yrityksen päättävässä asemassa ja katsot tätä videota, niin tee semmoinen hyvä toimeenpano sen suhteen, että tästä tulee semmoinen niin kuin ihan palvelun ohjenuora niin kuin teidän myynti- tai asiakaspalveluorganisaatiossa tai siinä divisioonassa, missä nyt sit ikinä olkaa. Mutta tajusin varmaan näin. Mulle itselleni jäi vähän siis semmoinen kuva, silloin kun mulle lyötiin vähän sille luuri, vähän niin kuin korvaan, niin kuin just vähän niin kuin tahattomasti. Mulle jäi vähän semmoinen kuva, että toi oli varmaan nyt joku huijausjuttu. Ja sit siinä on ikäventä sit se, että jos tuntuu siis siltä, että asiakas tuntuu siltä, että se oli joku niin kuin huijausjuttu, niin silloin se voi palauttaa sen palvelun tai tuotteensa sitten 14 vuorokauden kuluessa. Siitä. Tai vaikka sen tapaamisen siihen varainhoitoon liittyen. Eli jos näitä tapaamisia rupeaa niin kuin peruuntumaan ja kaupat tulee niin kuin takaisin sitten bumerangina niin kuin joku tämmöisen asian suhteen, niin eihän me nyt niin kuin sitä haluta.
Eikö A? No niin, hyvä. Eli pistä tämä asia niin korvan taakse, et tee sitä oman ajankäytön hallintaa, siis sillä tavalla, että milloin olet niitä puheluita. Et kun sä et ikinä voi tietää, että kuinka kauan jossain niin asiakaspalvelupuhelussa tai jossain myyntipuhelussa menee aikaa, että kestääkö se niin vaikka 5 sekuntia vai 5 minuuttia vai 15 minuuttia. Ja sitten sä et voi etukäteen kanssa tietää sit sitä, niin kuin, että tuleeko siitä kauppa vai ei. Et niin kuin kaikki tämmöinen niin kuin kiire pois, koska se luo vaan niin kuin tämmöistä niin kuin negatiivista imagoa siitä sun tuotteesta ja palvelusta ja varsinkin siitä firmasta. Näin. Hyvä. Eli mun video oli siis tässä. Ja jos tykkäsit videosta, niin paina peukkua. Jos tykkäsit tosi paljon, niin sitten voit tilata tämän kanavan. Ja sitten kanssa sitä kelloikonia koskettamalla, niin saat sitten aina tiedon näistä uusista videoista, mitä tänne laitan, niin siihen sun YouTube-appsiin. Näin. Ja sitten vielä tähän lopuksi tämmönen pikku tärkeä tiedotusasia. Eli seuraavan videon aihe on todella haasteellisen materiaalin soittaminen. Tai vaikka niinku soittolistan soittaminen. Eli siitä sitten seuraavalla kerralla. Ja se seuraava kerta on noin viikon kuluttua. Hyvä. Eli ei muuta kuin oikein hyvää myyntiä, oikein hyvää vointia ja kaikkea hyvää. Hyvä, kiitoksia. Moi.